sit pitää. Kyllä sinne. Antsu meni sisään jo. Oikein. Elikkä meillä on toi vasemmalla ilmanvaihtokanava, mistä pääsee joku tarkka ampujana suojaamaan. Ja tässä on etuovi, mistä joudutaan tekemään rynnäkkö. Sä loukkaantunut siviili, ja vieressä on epäilty ison rynkyn kanssa. Joo. Ja sit siinä avautuu niinku aulatila. Rappuset yleensä ja sinne sen takana on aula. Mä en näe sit sinne aulaa, et siellä voi olla ihan mitä tahansa. Tota, jos sä haluut tohtori mennä tonne... Mä otan sun tuota kuvaa. Joo, niin meepä tonne tota... Missä on toi äijä? Ja tota, no niin katselet sieltä. Eli rappuset yleensä vaan ja menet sinne, niin tota... Se briefaa sulle homman. Joo. Eli menet sinne ja tuota, sieltä koitetaan huomaamatta, niin tuota, saat vähän näkymää tänne, mihin me ollaan menossa. Mene vaan sinne, niin tuota, mä näen sun kuvaruus sitten, että miten sä avaut näin. Joo. Eli me muut, niin tuota, me tehdään näin tästä sisään ja ei vitti räjäyttää tai mitään semmoista. Me avataan ovi, jolloin se pitää olla flash saman tien oven edessä. Koska se näkee toi äijä näkee sitten sen. Ja rupee heti ampumaan tänne meidän suuntaan, jos tota noin, ei oo pläsyä siinä. Ja sitten kun se on sokastu, niin tota noin, niin pistään kaasu sinne. Se pitää viedä ihan täyteen kaasua toi lutima. Ja sitten ne viimeinen ottaa ton. Mä voin tulla viimeisenä, mä otan ton epäilyn tosta kiinni. Niin, miten me saadaan se pläsy tohon sillä, että... Tohtorihan voisi ampua tietysti. Kaikilla on myös pitää pinkkis kiinni. Joo, mä tykkään tässä. Se on tuo turvallisuutta. Pinkki. Okei. Okay. Valmiina. No joo. Kaasu. Sinne vaan kaasua ja otetaan pääsyn sinne vaan. Varalla. Oho. Tää meni vähän vituilleen. Ei mennä liian nopeesti. Pysykää vielä muodostelemassa. Meillä on tätä siviiliä. Joo, mä hoidan ne ilmoitukset ja muut, niin tota... Huijakkaa vaan tää paikka. Mä sain keskipäin. Vasemmalla. Tää on tila haltuu. Pitää tää nyt turvata. Mä otan tää tyypin kiinni. Tuotaan ainakin kaksi aseen kanssa. Kolme. Okei, tää luulta. Se heitti aseensa sitten jonnekin piirin. Mä oon haavu. Come on, bu. Mä pidän puolta tätä. Täällä on ainakin kaksi vielä. Mä menen pidättää ton tyypin tästä takana. Ampu. Tuolla ainakin yksi heitin. Mä menen sinne. Antautu vasemmalla. Ase kerätty. Mä vahdin täällä ohi takana ovi tässä puhelinjuttujen vieressä. Mä pahin sitä tässä. Ei tuu ketään niska. Joo, mä pidän tätä yläkerrasta. Vasemmalla antautu. Snackibaarin luona. Sinin vasemmalla puolella. Okei. Okay. Yläkerta tyhjä. Mä lähestyn snackibaariin. Mee vasemmalla, mä pidän sun takaa. Portaat oikealla alas.
Tässä on joku. Okei, okay, mä tuun täältä alaa. Täältä. Mä en pysty juoksemaan, mulla on tota ammut. Onks joku tuolla kopissa? Mä oon kopissa. Okei, okay, ketkä otti osumaan? Mä oon minä. Ota vangitse vaan. Mä oon vangitse yhden, täällä on tää yks ovi vaan. Okei, okay, ketkä otti osumaan? Minä. Täällä. Ai että, kiitos. Täällä snackivaari, täällä on sit ovi. Kato tuota ovea, Antsu, sun ei tarvi mua tähdätä sitä. Noin. Ja sitten vielä tohtori kanssa. Joo. Mä kerään täältä aseen. Noin. Kiitos, olet. Hei, mäkin on haavoittunut. Joo. Sitten mennään tonne ovelle. Ota mä vielä äkkiä. Tuossa oli portaat alas. Sinihidasta. Tänne osoitetaan. Täällä muuten, hei, täällä perällä on yksi ovi, missä mä on sitten. Nyt mä en jos käy ympäri. Joo, tuu tänne vaan. Otan tää ovi täällä eka. Okei. Okay. Mä pidän perää, eihän tää tota noin, niin mä pidän perää täällä niin. Tuekkaa mua, mä katon oppivantilla sinne. Mä katon ylös. Mä suojaan. Joo, lähdikää te vaan sieltä tota, ottakaa siitä vaikka Sini ja tohtori Sinin takana, niin Sini menee tyydistä ja erittäin varovasti sitä Antsu ja Rami. Mä pidän täällä perää. Antsu, mene vaan. Tyhjä. Tää on tyhjä, täällä on pelikoneita. No selvä, sitten. Kyllä ootte pari. Antsu ja Rami on pari. Te menette kaksikkona. Noni. Sitten tota, tästä taas Sini ja tohtori. Antsu me edellä. Mä pidän perää. Meepa. Täällä on yksi panttivanki. Jääkää siihen tota noin niin... Just siihen hollille sillä, että ootte kaikkia niitä ovia. Minkä te vaan sieltä katsoin. Mä pystyn katsoa oikealle, jos mä katson vasemmalle. Joo. Tää on mukavasti ristiin. Joo. Mä en näe ihan tosta yhdestä kulmasta, mutta mä näen suurilta osin. No, panttivankin näkyy. On vetkin. Joo, okei. Okay. Mulla on sitten yksi vetke, koska mä otin sen kolmen päkin. Sama. Oi ei. Nyt on siellä joku vihane. Auta tulee. Oi. Nyt suojakkaa mua. Missä sä oot? Ui. Saatana. Mitä helvettiä? Kuka ampu? Eikä ne telottanut joku siellä. Mä menen kattoon tän oven täältä. Joo, niin jos autat sitä tänne sisäänpäin, niin mä saan niinku tästä sen heitettyä sinne. Värien kaasumista oli. Se varmaan on. Eli sisäänpäin. Mä luulin, että toi olisi ollut sisäänpäin, mutta se ei olekaan. Jossain huudettiin. Joo, se on valkoinen kautta harmaa. Eikä! Oho! Olen tyylikkään näköistä. Mitä vittua siellä tehdään? Kaakun sisässä, no nyt vaan no niin. Se oli flashbangi eikä. Kaakun meni sisäkerrasti, no niin sitten se on taapalla. Joo, ei tänne vessaa ei tarvi. Tää on pieni tila, ei tarvi. Olette ready? Joo. Ja siis tosiaan se on kaksi epäiltyä. Joo. Menkää. Missä toinen? Ei täällä oo. Joo, ei siellä oo. Ei siellä aiettä etyä. Mä otan kiinni. Joo, pistikää vaan tota wallhack-laitteen, niin tota mä näen vähän, et missä on. Häksipäällä. Eli oikeemmalle pikkasen valoo. Okei, siinä on nyt siviili. Pistikää vielä oikeemmalle. Joo, okei, vielä. Se on tuota siinä, tyhjä sitten. Ja sitten se ove edessä on yksi siviili kanssa. Ja sitten vasemmalla ei ole mitään. Okay. Eli tässä niinku ylimmällä rivillä on kaksi siviiliä. Mut niiden taakse tarvitaan
Joo, pistetään valoa sinne itse asiassa ihan kunnon roikolla. Haluatko se kaasunkin? Ja pistetään kaasu myös sinne. Eli tähän Kali. Portaille? Siihen portaille kaasu. No niin. Tää vähän vaikuttaa. Sit pistetään. Ja sinne. Antu meni sisään jo. Oikein. Ai niin, väkeä. Otan täältä epäilyä. Mä teisosin vahingossa ton Vostaken. Okei, okay, ei mitään. Lähtekää Antti ja Sini menemään tota rivistöjä alaspäin. Päin vaan. Ei nähty asiaa. Vasemmalla, vasemmalla. Joo, minkä keskeltä vaan. Kotikaa mennä kyykyssä sillä lailla Antsi ja Sini, että varovasti. Mulla on nyt naamarit. Niin tähtään sitä. Mä en nää pitää, tulee paloon. Lopetti huitomisen. Joo. Aika kiva pistää maihin. Tää on aika clear. Noni. Yes. Kukaan ei kuollut. Seuraava sali. No ainakaan meistä. Sitten vaan tota noni. Siin niin. Varo antsoitte toista niskaan. Sieltä. Takaan. No, ja ovi aukee. Nyt. Valo lähti. Noin. Vasemmalla, vasemmalla, vasemmalla. Joku mut tiellä. Vitu, mutta yksi siviili on tuon tiellä. Painossa. Vasemmalla. Loistavaa työtä. Ei taseria, ei taseria. Mä pippurisumut, että... Pippurisumut ei oo ihan tarpeeksi. Ensimmäistä. Joo. Onko ready? Ready. Jop, ready. Virisen flash. Kaasu tähän. Läsy meni. Joo, sitten sisään vaan. Nyt mennään hitaasti. Porukata ylös. Meen vaan toppurin jälkeen. Siini, mä näin pystyssä, et sä voit olla sitten alhaan. Täällä on ollut pystyssä. Tää on aika matala tila. Ei kuulunut tyskintää, että... Ja me jätiin Antsun kanssa just oikeeseen paikkaan. Joo. Ai katot, niin tää menee sinne toiseen huoneen. Joo joo, tää menee sinne. Noni. Go, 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 go! Mä tiedän. Go, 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 go! Mennään. Ei pääse. Ei, jaa, ei meekään, katsotaan. Komero. Onks tää nyt uukkari? Olisko... oliks tää? Mä näytäks mulle. Siinä se on toi Stingeri. Okei, mulla ei ole flashyy. Mulla on ninebangia itsellä. Samoin ninebangia tästä. Joo, no yksi epäilty vaan, niin kai se ninebangi toimii. Eli niin sitten kun te avaatte oven, niin te näette, siinä on sellainen kaide. Niin sen kaiteen yli ninebangin rami, ja sit tuutte sieltä sisään, me tullaan samaan aikaan täältä sisään. Ja ninebangin jälkeen liitutaan. Antsu suojaksa oveen vaikka, niin. Jop. Te ette ole niin suoraan tuli niillä, että se on vielä alakerrassa ja sitten. Mä ammun tän paskaksi. Joo. Sitten kun räjähtää, niin mä ammun tän paskaksi täällä alakerrassa ja avaan oven, niin sitten Sini menee sitä äkkiä sisään. Joo, ready? Yes.
Yes. Yes. Sitten kun siellä räjähtää, niin tota... Tiputti. Tää oli oikein SWAT-taktiikalla. Porta yhden alla erki. Se on hyvä, hyvä aina katsoa tosiaan. Joo, te voitte katsokaa sillä lailla, että mihin te, missä on niinku, että kukaan ei sille epäilty, että teitä ei pitäis niinku tulla mitään tulta kohti. Jes, aukee. Pistä läsy vielä. Noin. Oho. Mä en ehtinyt väistää. Tohtori. Tohtori, mä menen tohtorin tilalla. No niin, nyt mä näen, mä tuun viimeisenä. Aja patti ope. Oikealla kaksi. Me vaan tohtori ohi, mä vaan hitata ovea tästä. Kaksi epäiltyä vasemmalla. Tunneli alas, yksi epäilty juoksee kohti. Okei, okay, pidetään asema. Tuli kohti. Toinen alhaalla luiskan päässä. Shut up. Kissu. Okei, tyhjä. Te voitte sinitä ja ansuttaa sen äijän kiinni siihen. Nyt on stop, nyt stop tähän. Näin käden. Onko se siviili tuota noin niin? Melkein. Siellä kiinni. Joo. Tohtori, saatko tuota noin niin himmotettua tohon kulman taakse aika lähelle niin läsyn? Paljon se lähti? Mitä kokeilla? Lähtee kolmannen. Yksi, kaksi, kolme. Kulman takana. Eikä vaikuttanut. Nyt yskii. Nyt vaikutti. Yskii. Mä kuolet. Mitä? Okei. Okay. Onko sellainen kaatua? Heitettävää löytyy. Joo, heitettävää löytyy. Mikä tota noin tonne vanipikkere, kun saatte niin kaasu? Heitäkö, saako pää? No voisi tonne oikein heittää, jos haluat, ei se liikaa kaasu, koska on liikaa. Paitsi tälleen hirveet näkku on kaasu. Ei käri. Sit mennään vaan ääntä kohti, missä yksitään. Ja meen vasemmalle. Ja meen oikein. Vasemmalla yksi epäilty. Noin. Tuolla on joku. Tuolla suoraan musta on yksi hostake. Ja tuossa auton takana on yksi hostake. Tuo valkoinen pakettiauto. Joo, pakettiauton takana on hostake. Joo, ja tuolta kaukaa on vielä, jos kuuluu. Pyörästä aukeaa se alue. Se on siellä. Mä... Okei, tuolla ei ole ketään, joten... Tuolla on poliisiauto, niin mä otan tästä tän... Otin aseen sotteen. Mä epäsuojaan vaan suista. Se on poliisi, ei hän taas on sotteen. Se on. Niin, mä oon tässä auton takana... Mä tutkin näitä auton välejä. Aloittakaa heti. NYT, menkää vaan tiedä mitään. Kuran tästä. Mä oon tyhjä. Vasemmalla ovi. Vasemmalla ovi. Mä suojaan. Me tuota Rami vaan tohon oven sivustalle vasemmalle.
tohtoreita. Se ampuu. Heitäkö kaasu? Joo, pistä kaasu sinne vaan. Sini, joo hyvä. O, yksi, kaksi, lähti! Mä otan tän siviilin takaa kiinni. Mä en kuule ite yhtään. Ei kuulu yskimistä. Okei, onko flashyä? Mulla on nine bangi pitäis olla. Mulla on kans granaatti. Mulla on flashy. Mä otin tästä tän yhden siviilin. Huono flashy. Miten? Siinä on portaat ylös. Lähti varmaan ylös. Joo. Mulla ei ole granaatteja. Mut se on vettä. Toi portaali yläpäin. Joo. Pistä uuden flashin, tällä kertaa paremmin. Joo. Se oli niin hyvä, että mä itekin menin sateen. Edetäänkö me? Sitten mä pääsen pois. Flyppeni on... Joo. No niin. Sini. Anna tilaa. Siellä on... Onko se enää edes? Älä syty. Antautuu. Hyvä. Kuka menee? Menkää kerään vaan. Mä vahdin opee. Ota pakettiin vaan. Onks siinä ovessa vettä? On. Joo, se on meidän. Täällä on myöskin niinku... Nyt toimi. Sieltä taas mennä kaikki mun sumut sen. Se ei reagoinu osumaan. Vähän oli multa kusemista toimittu läsyikässä. Mut meni kyllä hyvin tää tehtävä. Siis, onks meillä ikinä mennyt tää tehtävä näin hyvin? Jaa, en kyllä usko. Se oli hyvä. No... Mä oon 52. No siis... Mä käytin taseria ja joku muu vähän ampui pahemmin. Pari evidenceä. Joo, kun mä jouduin vähän niinku arviolta ampumaan. Mä oon varmaan ampunut jonkun niinku vahingossa. Tai siis sillä lailla, että se on ollut epäilyttävän näköinen. Mä en ihan varma, että mitä se tekee, niin... Joo. Ja yksi ase lähti johonkin pittuliin, kun se heitti. Se bar kiinta sitten sen. Mut siis vaan niinku yksi unauthorized, niinku kaksi unauthorized Jussia, mikä on ihan hyvin. Ottaa huomioon, että mä en nähnyt esimerkiksi tuossa kaasussa mitään. Sieltä vaan rupee kuulemaan. Joo, se on niin niinku semmonen sekasorto, kun sä menet sinne elokuvateatteriin, että siellä ei erota kukaan siviili, kukaan epäilty, niin ihan hyvin kyllä meni. Ei kun tossa kato, kun me mentiin parkkihalliin, niin se viimeinen kyynelkaasu itse asiassa, siis mä näin kaksi hahmoa. Ja mä tiesin, että meitä kohti ammutaan, mutta mä en tiennyt, että kumpi on niinku, onks ne antautumassa vai onks ne niinku pahiksia. Joo. Mä sain kyllä silloin aika selkeen. Et siis siellä oli tosiaan, savu oli just hälveemmässä ja sit niinku yks alko tähtäilee, niin mä tiputin sen. No joo, toi oli ihan oikein. Mut joo, hei, mun pitää lähteä nyt, mutta kiitos peleistä ja jatketaan.